Oliko se oli? Vielä! Eli täällä karauhta. Tämmöstä rytäkkää se on aina, kun minä tuun saunasta. Joka kerta. Tuossa on noita venneitä, jota saa vuokrata. Ja muutama kanoottikin. Niin käytiin syömässä justiin. Päivällinen. Kello on 4:30. Se on tämä rillikatos. Tähän tulee savustamaan ja rillaamaan kallaa. Ja sehän kohta puolitaan Saimaan ahventa, Saimaan hauta. Oli öljyä hyvin autossa. Mutta tässä kaunilla maisemapaikalla tarkistetaan öljyt. Ollaan menossa Taipalsaaressa käymään, tuolla Taipalsaaren kylällä. Johtaja Pasi Nurkka. Niin, se on, että miten se keskimääräinen matkakassa määritellään. Keskimäärin venäläiset käyttävät semmoinen vaiheessa, mä en noista tavaroista vielä uskalla mennä sanomaan mitään, että se selviää kesän kuluessa. Tänä vuonna venäläisten lasketaan tuolla Suomeen yhteensä yli 3 miljardia markkaa. Jos noin 1/3 venäläinen Kaakkois-Suomi liikennetty pidemmälle ostoksille, niin voiko tässä vaiheessa laskea, että Kaakkois-Suomi viesi venäläiset ostosturisteilta miljardia markkaa vuodessa? Karkeasti arvioiden näin voidaan varmasti sanoa. Toimittajana Tiina Virtanen. Savitaipaleen Kaijanlahden maisematie pysyy suljettuna autoilevilta kesäturisteilta.
Teekö mihin mua lähes? Suur-Saimaan risteilylle. Sisävesi risteilylle. Kaunis Veera nimisellä laivalla. No vähän. No niin, ja hyvää päivää kaikille ja tervetuloa tänne Saimaan Risteilylle. Niin, tuli hyvä kuva. Joo, mä otan tuon satankarin. No niin. Tänään olemme täällä eräoppitunnilla. Olen ollut tänä päivänä opettamassa äittälle erähommia. Tämän päivän opetusohjelma on ollut seuraava. Nuotion sytytys on kohta ensimmäinen.
jos ei ole ihmisillä nuotion sytytystaitoa, ei selviä erämaassa päivääkään, ei minuuttiakaan hengissä. Nuotion sytytysohjelma on seuraava, jonka olen opettanut äiti tällä eräreissulla. Jos yllättäen huomaamme joutuneemme eksyksiin erämaahan, mieluummin 2 koivua, jonka jälkeen hieromme vastakkain niitä helvetin kyytiä, niitä koivuja niin kautta ne pelemahtaa tuleen. Jonka jälkeen iskemme tuleen syttyneet koivut lähimpään mättääseen, joka pelemahtaa saman tien myöskin tuleen, ellei ole aikaisempina päivinä satanut kaatamalla vettä. Tämän jälkeen meillä on siis nuotio pystyssä tässä vaiheessa. Se on jo, melko pitkälle olemme jo selvinneet sillä. Sen jälkeen, mutta se ei riitä. Sen jälkeen riennämme pitkin lepikkua, haemme mahdollista sorsanpesää, kunnes löydämme sorsanpesän, jolloin kahmelokaapalla kannamme kaikki sorsanmunat ja iskemme siihen nuotioon paistumaan. Muutaman noin ehkä puolen tunnin kuluttua syömme, lapamme nuotiossa hyytyneen sörsselin naamaamme. Siitä saamme välttämätöntä valkuaisainetta ja muita vitamiineja. Ja näin selviämme ainakin seuraavaan aamuun. Se oli tämän päivän opetusohjelma. Huomenna seuraa lisää eräopetusta. Eräopas informaatio numero 2. Miten saadaan erämaan olosuhteessa ahvenelta henki pois venneeseen? Niin. Ahven kun on saatu venneeseen ja sätkyttelee siinä telijulla, niin tämmöisellä pulikalla sen jälkeen otetaan ahven vasen telijuovasta ja tämmöisellä pulikalla hakataan takaraivoon kerta kaikkiaan kalloa hakataan sillä pulikalla niin kauan, että niin ihan kirjaimellisesti sillä ahvenella eväät leviää. Ja sen jälkeen minä nyt näin leikitään tässä niin kuin tässä os-ahven. Minä olen sen verran kiireinen erä- ja kalamies, minä en joutanut tähän, että tätä ahvenia kaivaa, mutta niin leikitään, että tässä on ahven tänään näin. Ja sen jälkeen kun ahvenella on eväät levinnyt, se lyödään tuohon selälleen, tuohon kämmeneen noin. Tuossa on ahven tuossa kämmenellä. Otetaan puukko, vetään auki. Sisukset nakataan jarrutakkoon laajan yli, ja sen jälkeen kalaa nakataan naamaan. Siis toisin sanoen aina sitä mukaan kun akka onkin, niin aavenia, niin se napataan tuosta noin ja lyödään tuohon kämmenelle. Pulikalla kalloon, niin kautta evät leviää selälleen kämmenelle. Puukolla vetään haat auki, sisukset jarrutakkoon ja nakataan naamaan. Näin se menee. Stoppi. No niin, mullakin on tässä 2 työmaata yhtä aikaa niin kuin näkyy. Ja solo. Uisteluhommat ja onkihommat. Ja
No niin, ja eräopasohjelma jatkuu, osa 3. Pitäis sitten tehdä, jos semmonen 36 kilon hauki mätkähtää tuohon veneen tehdään. Silloin ei muuta kuin hauelta niskat nuriin, kerta kaikkiaan yksin tein. Ja se lotastaa suomunen ruotuneen päivineen naamaan tässä veneen teliun. Erähammat on taas takana. Olin 6 tuntia vennellä. 9:03. Minä olen tilannut venneen uudestaan täksi illaksi. 6:10. Sitten lähdetään uudestaan. Joo. Auringonlasku Saimaalla. Viimeinen muuten. Aamulla lähdetään ajelemaan Rautavaaralle. Heti aamiaisen jälkeen. Siinä 9 maissa. Tästä haetaan ensin Lappeenrantaa, sitten Imatra, Parikkala, Kesälahti, Kitee, pitkin itärajaa siis. Kiteeltä Tohomajärvelle, siitä Joensuuhun, Nurmes, Rautavaara.
festari on tänään siis alkamassa ja paikalle, joka mahtuu tuon festariin. Siellä on markkinat kello 11. Ja kello 13.4 kello 15 positiivisuus ja ilmattomia. Pättelyllä on varmaan sana ja sitten on 12. Ja Lappeenrannassakin pikkuhuono. Saimaan kanavalla ollaan nyt. Ja toinen musiikki, ja koska on rammaa ja rapiat ja paljon. Joo. Minä sain semmoisen kalan tuotantosta pari viikkoa sitten valokuvakin paino satana. Se on aika hyvä. On joo, oikein mukava. Mieti kannattaa kesälomalla kouluun. Ei tää ole tämä laulu, vaan se on tämä laulu. Voi huuhtoa rannan hiekasta, nimes pois, joka muistojen hetkiä on tuhannen yön surupumpe jää. Jäi meiltä kesken paljon, josta vain haaveilla voi. Jäi meiltä kesken. Kesälahti. Nipparina sosiaalidemokraatti, mutten mieti sitä kuka vastaa lain. Mä luulin, että unelmista viimein totta tein, ja mielessäni laudoin monen. Kiitoksia Vikkistä. Joo, kiitoksia Vikki on sekin, että on Vikki niin näyttää. Joo, totta kai. Kerro terveisiä. Kerro heti terveisiä. Ei minä kerro tätä sivuilla Vikiltä terveisiä. Mikä on sun sopiva jutun aihe? Tuttu. Se on tätä suomalaisten Väsyn kulkemaan, silloin jäädä saa, sua vain rakastan, en lähde. Tietää en voi päivää noin ovella sivuun, silti sua pyydän ottamaan. Tällä matkallani on mun toive ainoa. Mä vielä luoksestuun, sun luoksestuun kun väsyn kulkemaan. Kun silloin jäädä saa, sua vain rakastan. En lähde luotas milloinkaan. Mä vielä luoksestuun, sun luoksestuun kun väsyn kulkemaan. Kun silloin jäädä saa, sua vain rakastan. En lähde luotas milloinkaan. Mä vielä luoksestuun, sun luoksestuun kun väsyn kulkemaan. Kun silloin jäädä saa, sua vain rakastan. En lähde luotas milloinkaan. Mä vielä luoksestuun, sun luoksestuun kun väsyn kulkemaan. Kun silloin jäädä saa, sua vain rakastan. En lähde luotas milloinkaan. Kello 11, kello 13 ja kello 15. Pieksämäen Nuhtekorilla kello 12, kello 14 ja kello 16 teatteriesitys Kukelo.
Tuttu puhelinnumero siihen soittamaan, te pääsette lähetykseen ja koitaan auttaa teitä tuossa asiassa. Pienet vinkit maailman, jos sitä Kaavilla ollaan nyt. löytyisi. Mutta annetaan Kaavi. ollaan tässä meille vähän utopiaa ja sen jälkeen tosi toimii 2611408. Mitä tahansa liikettä. Siirtykäämme siis kivemmän askelkuvioihin. On Nelsiä toriakin töhöjä. Mikäli haluaa kokea syviä sävellyksellisiä, sanoituksellisia tai tulkinnallisia elämyksiä, ei ole sen huonompi hankinta kuin muutkaan levykaupan. Siinä assuu Savon tyttö, tumma ja tulinen. Jos on kotona. Onko tanssiloimassa? Onko hyvä pusero, minkä toinen osti? Tää? Hyvä on. Joo, näytäpä, käännäpä tänne päin, katsotaan minkälainen kuvaa siinä. Mitä ne lukee? Florence in fashion. Joo. Eikö flowers? Joo, kato. Kengät. Häh? Joko saat? Kenkiä ei ollut nyt jalassa. Tästä kannattaa. No, vaikka kenkiä. Nähdään semmonen kokonaisasu, kato. Miltä se vaikuttaa, kun on tuommoinen kokonaisasu on? Noin, on nyt on tyylikkäät kengät ja housut on kans melko tyylikkäät. Siitä lähdetään ylöspäin. Noin, uuden paijan sait justi. Flowers in fashion lukee paijassa. Noin. Mitä näistä ei ole levysjoluppaa? Ei Täällä Nilsiässä ei tarvitse olla levysjoluppaa. Mutta sinä et ole joutanut hommaamaan. Tiistaina tuli? Niin, joo. Joo. No milloin nää lähit? No mitä nää täällä on nyt hommannut tämän alakukesä ja täällä Nilsiässä? Tuolla Teuvolla. Joka päivä Teuvolla? Mitä se on? Töitäkin et yrittänyt tehdä? Joo. Joo. Mitä sä oikein semmoista merkillistä? Onko sitä mitään tapahtunut? Ei. Siellä tulisi lähteä uimaan. No et sä nyt jopa uimaan, mutta mä vaan sitä meinaan, että milloin mä Rautavarrella viimeksi? En oo tänne vaan näin. Onko tänä kesänäkään? En ollut toukokuussa työllä. Joo. Toukokuun alakuussa. No en oo ihan varma, että... Kato kun me oltu Saimaalla viikko. Joo. Ja kyllä tätä lomailua on ollut nyt saatu tarpeeksi taas vähän aikaa. Kato, me tullaan heinäkuun lopussa tänne. Meneekö tähän?
Täällä Lastokosken sillalla me oltiin toinen kesä, niin 91 heinäkuussa. 10 kertoja tuossa Lastokosken sillalta osittiin jäätelyä. Meillä oli Näin States sakeltu. Nyt mikäs eurooppalaisten sijoittajien etuja turvaa muun muassa Macaon ja Euroopan unionin odottavaisesti. Macaolaisilla on 2,5 vuotta aikaa seurata tapahtumien kehitystä. Kansalaisjärjestöjen taholta on kuitenkin esitetty Pekingin pyyntö. Kertoo ihmisille, että kuntoilu ei ole ikävää, yksinäistä eikä ryppyotsasta touhaa, vaan me kuntoillaan sitä. Tänään lähdettiin 8 aamulla Saimalta. Mikäpäs kiiretty oli. Mutta on sitä ollut sitä matkaakin, niin 450 kilometriä on ajettu tänne. Joo, onhan tässä matka. Niin. Olta eli. Joo, niin Kaarapuro aamiaisella tässä ollaan. Sunnuntai-aamuna 28. Erähommi ollaan lähes. Pennikesä lähdetään tuonne Käytijärvelle sookalemaan ja niin onkimaan ja heittelee virveliä ja sekä mennessä tuossa Jokivaressa tuossa Lohijoilla käydään kokkeilemassa. No niin, Käytijärven rantaan tultiin Pennikesä. Ollaan se kalahommi. Erähommi. Järvelle lähtöä tehdään tässä koko ajan parasta aikaa. Ja näin, kato, veettiin koko vene tähän luodolle. Tämmöiselle kallioluodolle. Tästä käsin ruvetaan työskentelemään. Älä menemässä. Pojan kanssa kahden pitkin Pohjanlahden kirkasta vettä. Ja
Punaista nappia. Mä selitän.